Moi ja terve. Terve. Kun me tähän kysyttiin sillä tavalla, että meidän pitäisi muistella tällä uramme aikana hauskinta kohtausta, ja sehän on ihan helppo tehtävä, kun tässä on meikäläinenkin 22 vuotta tehnyt näitä kohtauksia. Että eihän niitä ole siis kohtauksia kuin varmaan joku 8000. Suurin piirtein. Mutta että jos mä nyt aloitan sillä tavalla, että mä oon joskus aikaisemminkin muistellut semmoista meidän Sepon kanssa, eli Ismo ja Seppo oli tuolla valeppukuisina nunnina luostarissa. Ja sitten yrittivät siellä olla pikkasina salapoliisina, niin silloin oli aika vauhdikkaita tilanteita. Siunausta. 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 Voi itku näitä sun tempauksias. Mä sanoin sulle, että kyllä laitalapoika aina keinot keksi. Siunaus. Seppo, hei. Mistä nuo mursuviikset piiloo, ettei me jäädä heti kiinni? No pidä sinä vaan huoli siitä, ettei ne sun kirveellä veistetyt silloin poskeseen. Siunausta. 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 Eikö me voitais vaan etsiä se Liisa? Mä oon kyllästynyt kekkaloimaan näissä kamppeissa. Miten niin? Mä alan just vähän viihtyä näissä. Just joo. Sitten mä rupesin miettimään tätä, kun niitä kohtauksia ne voi olla hauskaa, niin kauhean monella tavalla on hauskaa niitä tehdessä, on hyvin usein, mutta siitä ei välttämättä sitten jää niinku katsojalle käteen juuri mitään, koska ne kohtauksethan on sitten kuitenkin leikattuna aivan asiallisia. Mä en halua, että isä kärsii enää yhtään enempää. Se on kuitenkin tärkeää, mitä mulla on. Et sä voi nauraa mulle! Mutta sitten kohtaukset, mitkä sitten niin kuin olis lopulta hauskoja myös katsojille, niin Kalle taas pitkän kuivan kauden jälkeen valitettavasti ja surullista kyllä, niin ratkeaa turmion teille. Ja sitten se niin kuin lievästi sanottuna lähtee lapasesta se homma, ja sitten siinä mennään limusiinilla pitkin eteläisen Helsingin katuja. Että siis se oli suorastaan melkein kuin olisi lätkää voitettu. Tunnelmat oli yhtä kohottuneita. Lisää ulkomaan! Ja pohjamaan kautta! Voit sä mulle vai oliks toi reitti ojen kukulle? Mielenpainuvin on varmaan se eka suudelma, Miraavialan eka suudelmakohtaus. No. Mut hauskimpia sit kaikki, missä meillä on ollut hauskaa. Niin kuin silleen, eli aina. Aina, kun me ollaan perseilty siellä niin setissä. Mut me sekoillaan jotain omaa, niin sit tuo sellaista hauskaa twistiä sinne. Niin. Tää on leveä hymy. Ei. Hauskaa oli myös tossa pari viikkoa sitten. Jep. Ja viime viikolla, josta me ei tietenkään voida ehkä niin, nyt on tulossa oikeasti hauskoja kohtauksia. Tämän sarjan tekeminen on tosi hauskaa, hyvällä porukalla, mutta ehkä sellaisia, mitkä on ollut mieleenpainuvimpia ja jäänyt mieleen, niin ainakin se, kun Noilla oli syöksykierteessä ja asui autossaan, niin oli huisin hauska kuvata, tai hauska ja hauska, mutta Noille synkistelee täällä auton sisällä ja saa suunnattomat raivarit. Musta on hauska kuvata tommosia ääripäätunteita ja tämmöistä, niin sitä oli hauska siellä riehua siellä autossa niin, että työryhmä pyysi, että heilu siellä niin, että koko auto heiluu. Sitten mä yritin siellä sisällä huutaa raivoton niin, että se koko auto heilus.